15. No niin. 10. Asko nauti tarkasti. Joo. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. 20 oikee 2. Jatkaa vasen 4 älä. 40. Varo oikee 5, pirä yli hypyn. Heti vasen 3. Heti. Nyppy oikee 3 älä. Jatkaa vasen 4, pitkä aukee vähän. Heti oikee 3, aukee yli hypyn. Aukee yli hypyn. 10. Merkki, no ei mitään. Nyppy oikee 2. 50 oikee 5 älä. Pidä 30 vasen 4 miinus yli nypyn. Heti oikee 2 yli pitkän nypyn kirraa älä. Kirraa älä 40. Oikee 2 miinus yli nypyn. 10 vasen 4 yli nypyn tarkka. 150. Nyppy oikee 1 300. Nyppy vasen laita, heti risteys oikee 6 pitkä. Heti nyppy vasen 4. 20 varon, nyppy vasen 6 hämää. 20 oikee 5 yli nypyn älä. Jatkaa, hyppy liimaa. Odota vähän. Joo. Oikee 5 yli nypyn älä. Jatkaa nyppy liimaa, vasen 4. Jatkaa oikee 2 yli nypyn. 10, oikee 3 älä ruukku. 30, nyppy oikee 4 yli nypyn. Jatkaa vasen 2 jarru soraa. Kirraa 5 yli nypyn. 40. Nyppy risteys, oikee 3 kirraa 4 pirun pitkä. Jatkaa vasen 5 yli nypyn. 10, hyppy keskeltä. 100. Oikee 4 pitkä. 30. Vasen 2 yli nypyn kirraa 3 äkkiä. Jatkaa jarru varo. Oikee 2 yli nypyn kirraa 5 äkkiä, älä kivi. 40 sumppu. Vasen 2. 20 vasen 3 yli pitkän nypyn. Heti oikee 1. 60. Hae vasen 3 miinus. Heti nyppy oikee 2 soraa. Pitkä kirraa 4 älä. 20 yli nypyn oikee 1 pitkä. 60. Vasen 3 älä. 20 vasen 1. 20 jarru varo. Vasen 3 20 oikee 6. 30 yli sillan risteys vasen 6. Yli sillan risteys vasen 6. 20. Nyppy vasen 1. 250. Oikee 2 yli nypyn. Jatkaa vasen 1. 40 vasen 3 yli nypyn. 50. Vasen 4 liukas soraa. Jatkaa oikee 3. 30. Oikee 2 yli nypyn. Jatkaa vasen 3 pirä. Heti nyppy oikee 1. 30. Nyppy oikee 4. 30. Vasen 1. 50. Varon. Nyppy vasen 4 jarru. Aukee yli nypyn. Jatkaa oikee 7. Jatkaa oikee 7. 10. Hyppy vasen 2 pitkä, heti oikee 1. 20, hyppy oikee 1. Jatkaa vasen 3 yli nypyn. Heti oikee 2. 30. Hyppy oikee 1. 100. Vasen 1 yli pitkä nypyn jarru. Heti oikee 4 kivi urassa. Jatkaa vasen 4. 30, vasen 5. Liukas soraa. Siinä. Jatkaa oikee 4 miinus yli 2 nypyn. Jatkaa oikee 3 jarru. Jatkaa nyppy vasen 5 alas. Pirä kirraa 6.
lyhyemmäksi. Joo, vasen 2 miinus. Heti oikein 2 kirraa, 3 yli hypyn pitkä. Heti vasen 4 yli nypyn. Heti oikein 2. Jatkaa vasen 4 hämää. Jatkaa hyppy oikein 4 älä pirä. 60. Oikein 2 pitkä. Heti nyppy vasen 3. 150. Oikein 5 yli nypyn. 150. Hyppy oikein laita. Jatkaa vasen 3. Jatkaa vasen 3 aukee yli hypyn oikea laita. Jatkaa vasen 2 yli nypyn. Oikea laita, jatkaa vasen 2. 30 oikea 2 yli nypyn, heti vasen 4. 40. Hyppy vasen 1, 210. Hyppy oikea 1. 160. Vasen 1 kirraa 4 yli nypyn pitkä. Kirraa 4 yli nypyn pitkä. Jatkaa vasen 4 yli nypyn. Heti oikee 5 älä. Jatkaa vasen 2 älä kivi. 10 nyppy vasen 2, 10 nyppy oikee 2. 10 nyppy vasen 2 hämää. 30 nyppy keskeltä maaliin. 30 oikee 2 yli nypyn sumppu. Heti oikee 2. Liukasta, juman kautta on liukasta. Kyllä. Huhhuh. Ja mulla ei pysynyt tää saatanan puhelin. Se ei